kyllästynyt etsimään avaimia YouTubessa menestymiseen? Minulla on vastaus ongelmaan. On tärkeää pitää yllä yhteys katsojiin. Siis pitääkö mun kuunnella noita nuoria jannoja, jotka syövät jotain hapankarkkia videolla ja pelleilee? Niin, niillä on vaan 5 miljoonaa näyttökertaa heillä videolla. Itse asiassa 6,5 miljoonaa. Tarkkana niiden lukujen kanssa. Sais vaan ne pomot tajuamaan, että 3 tunnin seminaarivideot, ne on mennyttä aikaa. Pitäis saada vähän lyhyempää. Sano niille, että tiivistää kohteemiinsa. Okei. Lisää avaimia löydät kuvauksissa olevasta linkistä. Nyt on loppuraskas päivä. Ai, ihana päivä. Ja 206 YouTube-vinkkiä. Nyt pitää lähteä tossa. Täällä on kuskia. Se on varmaan kattoo YouTube-videoita tuolla sisällä.